Kimmo Kinnunen keihään heitossa vuorossa. Taittaa keihään sinne pitkälle niskansa taakse. Baxtis edellisellä 77-92. Kinnunen on 10. tuloksellaan 77-68. Ja nyt lentää pitkälle 85 metrin viivalle, näin Kinnunen siirtyy kilpailun kärkeen. Valkoinen lippu liehuu ja Kinnusen keihäs 85 metriin. Tätä on odotettu koko kesä, että se Kimmon käsi jäi sinne kannon taakse ja tässä se jäi. Ja niin kuin näette, niin tuki pitää Kimmo heitossa ja vetomatka on selvästi pidempi kuin tällä kaudella kertaakaan aikaisemmin. Ja kyllä Kimmo tietää, että jo tässä vaiheessa, kun keihäs on vielä ilmassa, nyt menee. 84-78 Kimmo Kinnunen ottaa ykköspaikan. Tokion maailmanmestaruuskisojen ykkönen on ottanut ykköspaikan myös Stuttgartissa.